Jaha, sehän olisi päivää tuossa tuulaviisiin. Talvilomaatti alkoi tuossa jo rakätautikin. Tai oikeastaan se on loppupuolella, mutta talvilomaat on vielä niinku alakupuolella. Aikastaanpas tuommoinen väkkärä, niin tuota kaapassa tarttu mukaan tämmönen ilmanlaatumittari. Airquality-monitori ja tuota niin sen saa sitten niinku tietokoneeseen yhdisteltyä ja tuota sitten niinku kännykkäsovellus tuommoinen Bluetoothin kanssa se juttelee tuolla viisiin niin tuota se mittoo niinku lämpötilan ilman kosteuden ja sitten tuommoisia niinku vokkiarvoja eli tuota niin ilman epäpuhtauksia näitä sen sorttisia että niinku mitä nyt tulloo sitten kaikkea tuota niin pakokaasua pihalta ja tuota niin muuta kaikkea sisällä mitä nyt sattuu sitä leijumaan tuolla keinoa niin sen pitäisi niitä mittailla tuossa ja näyttää sitten jonkunlaisina niinku arvoina niitä ei muuta kuin pannaan tuosta A-kiuvan pakettia ja katsotaan miten se on syönä niin tästä oli joku kalliimpikin versio olemassa joka tuota sitten olisi mitään niinku radoniakki tuommoista, että jos semmoisella alueella asuu, missä radonia on, niin tuota saisi sitten senkin tuota selville sillä mittarilla. Onpas siihen pantu teippiä. Mutta tämä karvallakin versio, että niin tuota tässä on vähän köykäisemmät nuo mittaussysteemit. Tuosta vaan louta auki ja tuota ne ihmettelemään. Jonnin näköiset käyttöohjeet näkyy olevan tuommoinen pika-asennus juttu tuossa ja tuota on siinä suomen kieltäkin. Tuommoinen kikkara ei ole kovin iso. Iso mutiikka ja tuota niin takko se on tuon näköinen hyvin pitkälti. Tuolla näkyy lätkäkin olevan välissä, että niin se pitää varmaan tempasta siitä poikkeen, jotta sen saapi sitten seinään kiinni. Ja se on tuollaisella magneetilla imaisoo tuon takalätkän tuohon. Mikä ettei, niin se tuosta saapi sitten seinään pyöräytettyä tai kattoon kiinni sen tuolleesti. Ja sitten siinä näkyy olevan tuommoinen telinekin tuota, jos sen pyssyykö tämä niinku pöydälläkin sitten. Joo, sen pystyy sitten laittamaan vaikka hyllyreunaan tuolla viisiin. Semmonen efekti. Batterit näkyy olevan sillä valaamina. Katsotaanpas onko teillä lootassa jotain muutakin vielä. Ei joku silikakeeliä ennen. No, se on semmonen. Otetaanpas tuosta tuo lätkä poikkeen, niin se lähtee varmaan tulille silloin. Noi. Joo. Siinä näkyy vihreä tuota, niin, ja punainen vilikkuva. Ja kättä kun tuossa käyttää, niin se näyttää nyt sitten tuota niin kuin värikoodilla tuon, että minkälaista ilmaa on, että varmaan Jonnin akko kestää ennen kuin se kalibroittuu, mutta katsotaanpas tuota mitä teillä sanottaa. Joo, eli sinne mittarista itsestään pystyy tuota niin noilla ledin värillä vihreä, keltainen ja punainen on niinku vihreä on niinku hyvä ilmanlaatu, sitten keltainen on vähän jo heikompi ja punainen on sitten jo oikein huono. Että silloin kannattaa jo varmaan ikkunan aukaista tai ruveta jotain muuta tekemään. Kaasunnaamari piähän tuolla viisiin. Katsotaanpas. Tuossa ei ole sen kummempia. Joo,
se pitää käydä nyt sitten tuolta Play-kaupasta hakemassa tuo sovellus. Selvä homma. Käydäänpä semmonen sieltä lattoomassa ja ruvetaan sitten kahtelemaan eteenpäin. Tuossapa on tabletti, tuommoinen lätkä, niin se on AirThings. Ja Wave, se on varmaan silloin tuo oltava se sovellus, ja sitten pannaan tuolta vaikka asenne. Pannaan tuonne nuuhi. Siitäpä se lähti lattoamaan sitä. No niin, nyt kun se on latana sen, niin etiittämpäs minnekä se. Mihinkä se sen oikein heitti tänne. Aha. Tuolla näkyy oleva. Tuon näköinen ruutu aukesi sinne ja tuolta ne. Skippi ja kat sinne pitää mennä ja sitten aloitetaan tuolta. Joo, sinne pitää tili tehdä. No tehdäänpä semmonen. Joo, nyt ollaan jo näin pitkällä Elikkä. Tästä pitäisi nyt valita sitten laite. Painetaanpas seuraava. No pannaanhan tuohon noin. Enable Bluetooth, joo. Nyt se löyti tuon rasian tuosta ja sitten painetaan connectia. Katsotaan mitä tapahtuu. Tevi se connected lukko tuolla, eli nyt on aika hyvällä mallilla jo tässä vaiheessa. Sitten tuolta noin päin ja pannaanpa tuolta näitä automaattiasetuksia. Noin ja tuota panna kotiin. Noin ja tuota niin customiin panna sitä nimi vaikka joku, että niin laitetaan sinne vaikka tuommoinen, että niin olohuone sen laitteen nimeksi. Sitten tuolta lisätään noin. Tuolta valittaa ja sitten noin. Katsotaan, rupeeko se näyttämään mitään tässä. Ainakin palakki rupesi juoksemaan. Ei huono. Tämähän pitäisi vissiin olla joku norjalainen keksintö, että nyt ei pääse sanomaan, että kaikki ne kiinalaiset keksii, vaikka siellä se on varmaan kasattu tuokin systeemi. Että siinä näkyy päivitys olevan käynnissä nyt, että se lähtee sitten, joo, restart. Ja pitäisi olla valmis minuutissa. Joo, katsotaanhan sitten. Nyt tuolta sitten. Noin. Siinähän se nyt näyttää sitten. Katsotaanpas nyt sitten, rupeeko sinne tulemaan lukemia. Joo, tuossahan kyllä lukko, että niin se sensor calibrating day 1 of 7. Eli 7 päivää kestää tämä niin kuin kalikan kalibrointi sitten, ennen kuin se rupeaa näyttämään tänne tietoja. Että se ottaa varmampialle sitten. Ehkä, että siinä sitten sen kummempia, niin pitää viikon päästä palata tähän asiaan. Mutta käydään ruuvaamassa seinään kiinnittämään tuolla ja katsotaan sitten semmoinen itse rakennettu ilmanlaatumittari, että mitenkä se toimii, ja katsotaan sitä tekniikkoa pikkusen tuossa. Tämmönen pikkunen video, eli tästä tullaan sitten niin kuin testivideo jatkossa, jotta mitenkä se
rupeaa pelittämään. Kunhan tämä nyt saa tämä keksintö, niin tehtyä tämmöisen niin kaliporonin itsessään, että tuota, niin se on vielä tolokku poikkea, kun kaapasta sen kanto kotiin, että niin ei se tiedä vaivan, että mihinkähän on joutunut. Vähän aikaa joutuu niin kottiutumaan tuossa. Mutta semmonen, lähdetäänpä sitten eteenpäin. Joo, pannaanpas tämä härveli tänne seinään kiinni, että olisiko se jollain tuolla huitteella pannua tuohon entistä lähelle. Jonnekin painetaanpas tuonne merkki, niin tuota, tuohon johon. Niin. Siinä on tuota, niin se, tuossa tuo sijaasemusten on vitsupisin tuo lämpöpumpun kalikka ja tuo on tuonne semmoinen Electroluxin tuota ilmanputsari, se on sille ja tuota, niin tuo alempi näyttää sitten mittartaululta, siitäkin voi ja tehdä tuota niin videon pätkä, että tuota niin mitenkä se tuo pello, mihinkä se hävisi sen reikä tuolla se. Niin tuota mittartaululta lukko montako kilowattia mennyt sähkö huushollissa. Sillä taittaa nyt pumppu pyöriä tuolla allallakin, niin tuota tuon verran vettä. Tuohon kun jyrrätetään se pultilla se ennen kiinni ja pannaan tämä häkkyrä tuohon nuun. Siinähän se kestää. Noin. Sillä on se kottiutumisaika nyt sen 7 päivää, että niin se kun rupeaa näyttämään, niin katsellaanpa sitten sitä lähemmin tuossa. Hyvin se nyt näyttää siihen istuva ihan. Eipä mitään. Tuota härveliä voidaan sitten tutkia tuossa jatkossa. Joo, sitten eteenpäin. Joo, sitten kun ruvetaan kahtelemaan nyt sitä itevä kerrettyä systeemiä tuolla keinoin, niin tämmönen niin vähän suuntoa antava kytkentäkaavio on, että niin mitenkä se niin pelloisi tämä systeemi. Anturi on tuolla laajassa tuolla ja sitten on operaatiovahvistinta ja tuolta lähtöisten pihalle ja käyttöjännitte tullut tuolta ja muat tuolla on sitten noin päin. Anturissa itsessähän on semmonen tuota, sehän on semmonen peltirasia, missä on sitten kahdet tommoset metallinlätkät tuolla sisällä ja sitten on tommonen pikkunen lämmitysvastus tai hehkuvastus siinä, että se lämpi tuolla keinoin lämmittää tuota levyjen väliä tuossa sitä ilmatilloa ja tuota ne on lähekkäin nuo levyt sitten tuossa ja sinne, kun se on semmonen sihti vielä tässä anturissa tuota, niin sinne sitten kun niitä molekyyliä männöi semmosia niinku epäpuhtauksia niinku hiilidioksidi, no se nyt ei ole epäpuhtaus, mutta kuitenkin niin, että se tarttuu siihenkin ja tuota niin reagoi ja sitten on tietysti noki savut ja tämmöiset kaikki ja mitä nyt niitä on, bensahöyryt ja tämmöisiä liuvottimia, niin se tuota niin ionisoipi sitten näiden levyjen välissä tuota sähkökenttää ja sitten sitä pystytään mittoamaan tuossa. Eli sinne tullaan hehkulle lämmitysvastukselle tuota plussa ja tuolla on sitten tuommoinen pikkuinen sarjavastus siinä, että se rajoittaa sitä virtoa. Ja tuolta maihin tuolla keino ja tuolta lähtöä sitten tuota niin plussa tuonne yhdelle levyparille tuolla keino ja toiselle parille tullaan sitten tuota niin tuolta kaksi käpäällä tää tuolla keino ja siitä lähtöä sitten tuonne kytkentään. Tuossa on sitten semmonen niinku vertaileva operaatiovahvistin kytkentä vaan, että sinne käyttöjännite tullaan vaikka se 5 volttia reguloituna sille, että se ei heilu tuo jännite, että sehän pitää näissä olla tarkka sillä keino, että kun jännitteeseen perustuu se mittaus, niin tuota se pitäisi pysyä sitten vakiona. Ja tuota niin toiselle puolelle tullut anturilta se muuttuva ilmanlaatu muuttaa sitä tuota niin
lähtöjännitettä virtoa tuossa ja tuota, niin se menee tuonne operaatiovahvistimen toiselle puolelle ja toisella puolella on sitten tuommoinen pikkuinen trimmeri pantuna, mistä pystyy sitten asettelemaan semmoisen rajan, että niin mitä se antaa tiltä ulos. Se vertailu on sitten tuota kiinteitä ja tuota muuttuvaa tuossa ja sitten se antaa tieltä ulos jotakin. Että ja sitä pystytään sitten mittoamaan tuolla keinolla. Tänne pystyy laittamaan esimerkiksi jännitemittarin tai jonkin muun ja tekemään sitten kaliporoni niin siihen sillä keinoa, että se tuota niin joku tietty määrä jotakin tuota basiliskoötököitä siinä tuota niin ilman mielessä niin tarkoittaisi jotakin jännitettä siellä ulos tulossa, niin silleen sen pystyy sitten kaliporoimaan vähän niin kuin, että partikkeliä per tuota niin kuutiometrissä esimerkiksi tai tällä keinoin. Mutta katsotaanpas, minkä näköinen kötöistys sitten sitten on saatu aikaa, että se on aika mielenkiintoinen. Tuossahan se häkkyrä on. Ja tuota niin, siinä on sitten ihan tuommoinen perinteinen niin kuin 7 segmentin näytöllä oleva tuommoinen moduuli, mistä nyt pystyy sitten jännitemittarin rakentamaan tai mitä tahaa. Ja sille on omat kytkennät tuossa ja käyttöjännitteet menee tuolta tuonne mittarille. Ja nuo kaksi johtoa on sitten, mitkä tullaan tieltä niin kuin anturiyksiköltä ja tuosta lähtee sitten anturipuolelle niin mittauselektroniikalle. Sitten tuo sähkö. Ja itse anturihan näkyy tuossa tuommoinen tuota niin kannassa oleva peltiluota. Tuon näköinen, siinä on 6 käpällä ja tuota niin tuommoinen tiheä metalli sihti sinne pijällä. Se on siinä ja sitten siinä on muutama tuota niin kalikka lissee, miten se nyt on tuo jäänyt tuonne väliin tuo johtona. Tuossa on virarajoitusvastus sille anturille lämmityselementille ja tuossa on sitten tuommoinen pikkuinen lainausmerkissä pikkuinen trimmeri ja tuota niin, mistä pystyy sitä herkkyyttä vähän sietämään ja sitä tuota niin näyttämme tuolla viisi ja sitten siinä on tuommoinen IC-piiri, mikä nyt on, tämä on joku entinen Kemon rakennussarja ollut, mutta tuo on operaatiovahvistin varmasti tuokin piiri tuossa, että 32LM324 taikka sitten voi olla joku tuommoinen, mikä tuossakin oli tuo 393. Niin tuota, tuolla on sitten generidiodi etuvastus sille tai sarjavastus tuolla keinoin, että saadaan sitten niinku reguloitu jännitettuna itse mittauselektroniikalle. Tämmönen hyvin yksinkertainen systeemi ja tuota niin pannaanpa siihen virta päälle sitten katsotaan, että nipoksahtaako se, että ehkä nyt näyttö sytty ja sinne tuli ykkönen tuonne. Se lähti lämpimään tuo anturi. Ei se kuumaksi, hirveän kuumaksi lämpii, mutta kuitenkin niitä sen tunto. Olisiko se joku tuommoinen 40 astetta tai jotta suurin piirtein. Se kun vähän aikaa tuossa tekkeytyy tuolla, niin tuo lukema sitten tassautuu ja siitä rupeaa sitten näkemään, että niin miten se reagoi näihin erinäköisiin saasteisiin. Katsotaanpas nyt, se jumahtaa tuohon tuota niin 90 johonkin. Tuossa on tuommoinen sytkäri, niin annetaanpas tuohon lähelle kaasua, niin katsotaan muuttuuko tuo lukema. Se pitäisi periaatteessa kasvaa. Tuolla tavalla. Sitä meni jo noin paljon, että se meni yli asteikon. Tätä ei ole kaliporoitu vielä mitenkään, että niin se on sen verran rototyyppiasteella tuo systeemi, että niin siihen pitäisi nyt sitten joku kaliporointi suorittua, mutta pitää sitten vähän vertailla, kun tuo kaapallinen kikkara selvi tajui sen tuolta seinältä, niin tuota sitten rupeaa näkemään niitä, että paljonko niitä on kuutiometrissä mitäkin, että niin vähän sieltä niin kuin samoille tontille tätäkin.
harrastusmittaria tuolle. No sitten kun tuota niin laitetaan siihen tuota vaikka isopropyylialkoholia ja pitääpäs käydä hakemassa, niin katsotaan miten toimii. Siinäpä on pullossa isopropyylialkoholia ja aukastaan tuo korkki ja tuota niin otetaanpas tuosta niin tuommoinen suhaus tuohon ja vähän öyhyytetään, niin se heti tuota niin haistaa sen. Rupes lukemat nousemaan ja taas meni yli. Samalla viisi niin kuin hiilidioksidia ja tuolleen kun hönkässä niin se männöö sitten käypi korkealla tuossa ja laskoo, että niin se reagoi aika nopeasti näihin ilman tuota niin erilaisiin tuota niin epäpuhtauksiin ja kaasuihin tuolla viisi, että niin. Ihan hyvä systeemi. Tämä kun sopii jollakin keinoin kalibroitua sille, että se nyt jotakin näyttäisi niin kuin sille tontille, missä pitäisikin, niin tuota siitä pystyy sitten vaikka isomman näytön rakentaa siihen, niin tekemään seinälle semmoisen härveli, että niin se on niin kuin jatkuva ilmanlaatumittaus siinä sitten. Ja hälytysrajoja pystyy sitten rakentelemaan tuommoisia siihen, että niin. Ja milloin pitää tuota, niin lähteä karkuun sitten. Joo, tämmösiä systeemiä tänä päivänä ja katsotaanpas miten se tuo seinäsysteemi nyt näyttää tässä tabletilla vai tuota, niin näyttääkö se mitään. Jotakin pientä se on ruvennut jo sieltä lukemaan kuitenkin, mutta tuota niin kalibrointi on vielä kesken kovasti paljon, mutta katsotaan rupeeko muuttumaan sitten niin kuin vihreäksi tuo vai onko tiellä tosiaan noin huono ilma sitten. No, se nähdään. Ja 78 astetta pitäisi olla lämmintäkin. No, katsellaan. Ei vielä kuitenkaan saunomaan piäse. Tai melkein piäse. Joo, semmonen efekti tänä päivänä, niin tuota tästäpä se jatkuu, palataan astialle.